ottako musta mallia. Mä oon ihan huono. Niin. Musta kannattaa ottaa mallia ja juosta suoraan kuolemaan. Niin just. Hei, onks mä? Hei, meillä on Homer. Homer tässä ryhmässä. Tuu. On vai? On, Homer. Nyt menee hyvin, me voitetaan. Noin, mä pistin peele. Peele. Niin, Metal, sillä ei oo mitään väliä, missä se on. Ja tässä tuli tällainen bugi, ei oo ne saatskin. Ei, mä en saanutkaan. En mä saanut vieläkään ketään hengiltä, joku muu sai ne. Mä menen tähän. Mä menen tähän niinku joku saksalainen. Tää ei oo sitten KD-matsia. Ei oo, ei ookaan, mut mä yritän saada edes jonkun hengiltä, mut mä menisin saada, mut en saanut sitten. Nyt mä sain, jes. Mä sain toisenkin heti perään. Ei ollut ketään täällä. Mä sain kolmannenkin. Krauii! Tankki tulee vastaan. Tankki vaan tulee tuota vallihautaa pitkin. Hui! Hui! Äijä lähti lentoon! Hui! Pitkin. Hui! Hui! Äijä lähti lentoon! Hui! Meni ihan vierestä. Palaset vaan lentelöitä. Oi, mä kuolin. Oli muuten aikamoista menoa tässä. No ei, ei osu hyvin käsiasella. Granaatti osu suoraan. Mä aloitan tää taulut. Oi, kaasua! Tää voi olla vaikka kuinka pitkä kestämään. Niin jo, toi on vihollisen toi, eiks se? Vai? No, niin vihollinen saa sitten aina niinku apuvoimia. Joo! Se näki kun päivä. Ui, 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 ui! Ai, seppeliini! Siin tuli joku. Ui vitsi, seppeliini! Miltä se, saaks toi seppelinä millään alas? Ei tossa oo tykki. Keskellä kaikkia. Jee. Mut mä en oo oikeesti näin hyvä pelaamaa. Tää on nyt ihan säkää meikäläisellä. Jonne on sit ollu viimeks tuolla B. Tuolla noin. Oi! Mä sain! Mä ammuin seppelinistä äijän ampujan tuolta snipulla. Se ei ammu enää siellä. Ne ei tee enää tuhoja siellä. Mä luulen, että tossa oli Jonne taas. Oh jee, mä ammuin toisenkin. Ole, mä ammuin ne kaikki tuolta. Nyt ne sai varten otettavan vastustajan. Jee, mä ammuin kolmannenkin. Noin lähellä. Se menee ihan kiinni. Eikö tossa näkyy toi alue? Tätä kun on tankotanssia siinä. Kun strippari. Mä vaan juoksen tästä hämäten. Ihuuu. Laisio. Ui! Mistä se tuli? Se tulee sivusta tai jostain tuolta. Kyllä. Toi on Jonne, se kuunteli. Ei ollu Jonne. Niin. Kuunteli missä me ollaan. Ei ollu. Häh? Eikä se putoa. Hui, ei ihan putoa sentään mun päälle. Mä olin just menossa tänne eteenpäin, mihin se putoaa. Putoas tänne mun eteen. Mitä? Ei osunut. Nyt osuu. Noniin. Wow! Jos mä nyt kerkesin tekee sillä jotain tuhoa, niin... Ei mitä? Hei, missä on tankkia? En, mitä? Eiks mä muka... Siihen tuli aika, että mä olisin saanut sen, mutta en mä saanutkaan. Mä tuli ilman tankkia. Siinä olisi ollut liekkari, mutta joku sai sen. No.
Mä nyt kokeilen. Saisinko mä nyt? Hyvä. No nyt mä sain tankin. Mulla on tää joku mikäli jääkaappi. Mä voin spawnata siihen silti nyt tota. Kyllä. Koska se on tankki, johon repairi, pääsee monta. Repairi. Repairi. Oh no, mä en näe mitään. Räjähtelee niin hirveesti ja nyt pois. Tuolla takana on vaikka ketä. Ei. Mä ammuin sitä, mut se kerkes sitten seivästää mut. Huhoja. Hui, se putos! No niin, tietenkin. Meni mun... Ei! Kärvennyn! Miksi? No. Aktum! Ai. Ei, mä en ehtinyt. Ei taas kaasua, no! Täällä on kyyhkynen vai? Jep, sen perässä juoksi hirveä joku. Mihinkä se vihu hävisi? Se näytti hienolta. Niin, tällä flare gunillahan pystyi kans nirhaan jonkun. Mulla on ihan sama tuuks mä sinne. Ai mitä, mä sytyin ite tulee omasta flare gunista. Mitä? Mitä miksi? Vaara! Jos on granaatti sun vaaraakin. En mä ees nähnyt sua siellä, mä vaan heitin sen tonne. No niin, videokselle me kaikki onnellisesti ja... No, KD-kodi tuli justiin, mutta siinäkin luullaan, että kaikki on KD. Noniin. Hui, alas. Uhu, siinä lähti niinku... Siinä lähti niinku kypärä vaan lenti päästä. Uhu, siinä lähti niinku... Oh no! Sinape! Vähänkö räjähti? Joku laittoi hirveän mortari tonne. Huhu. I'm alive. Valon pits. Joku yritti ryntää sitä mua kohti, mut sit se jäi jumiin tohon seinään. Mä puolikkaan sen seinään. Mä ärsytän näitä kahta vihollista. We have picked up the pigeon. Hienosti. Oh no, granaatti suoraan naama eteen. Se vaan pomppi tuolta niinku boing boing. Hui! Ei! Toinen tuli tuolta ryntäs. Ei! Joku tuli! Ei vitsi! Mä ammuin ihan vahingossa. Joku tuli, yritti tulla puukottaa mua, mutta mä painoin just liipasin tää suista päähän. Ei ehtinyt snippullakaan niinku muuta kuin vaan ampua sinne päin. Eiku, ei si... No, ihan sama. Oh no. Hei! Yritti vetää hirveitä niinku Call of Duty-menoa tossa hyppeli kun mieli. Sinne päin, mutta toi... Ei! Vitsi, noin räjähdykset on kyllä muikeita tässä. Äijä lenti ulos tuolle vaan. You must die for the pigeon. The pigeon is all. Mä vein muuta metallisuun tapot. Hei, se kuollu! Hui, nyt se kuoli. Ei, mä sytyin tulee taas. Oo. Sytyin tulee omasta flairista. Noniin.
Mitä? Camouflage masking, okei. Okay. Ole on koma. No. Kyllä mä oon koma piilossa. Ole on koma. Niin komo. Niin. Homo piilossa. Meta on tää nyt homo piilossa. Tää on komentaja piilossa. Okei. Noin, yksi pois pelistä. Missäs mun muisto olis? Sitten jos kato, matsessa jotkut leikkii jollain dynamiitillä, niin sais tappua sillä, niin siitä. Kato, hevosen luona oli no, kaksi miestäkin. Se on vissiin lähtenyt se mitalli. Ei, en oo ihan varma. Ihaha. Tekee sen siksi, että ne saa sen yhden mitallin. Eks? Oh no! Ai, mä kuolin. That's an enemy scout. Hevonen tuli suoraan mun luo. Nyt se on horse fight. Horse battle. Mä haluun miekan. Mä haluun asetta, mä haluun miekan, kiitos. Miksi et ota miekkaa? Nää yhdet meidän omat tää ei tee mitään. Ei vitsi, tää ei tee mitään tää. Mä en saa miekkaa, enkä mä saa mitään. Ei. Ei vitsi, toi ei tehny yhtään mitään tossa hevosen selässä.